No niin, siinä oli ongelmallinen pätkä tuota. Se oli niin loppusyksyä, kun mä nuo pihat tuota niin levittelin, niin ei oikein oo kerinnyt vielä ässehtyä ja polkivua, ja on tuota sepeliä niin isohkua tarjolla tuossa pinnassa, että ja näyttää sitä tietysti, kun nyt on ollut noita pirun liukkaita, niin nuo liittimät on täynnä hiekotussepeliä. Mutta minä tein tuossa semmoisen havainnon, kun minä tämän kanssa tässä on nyt tuota ajelin nuo loppuun tuolla mitään vihteen tuota tänään. Tää sitten paremmalla päivällä tuota, mä nyt on vähän tämmönen työpäivän jälkeen äkkiä nopeasti, että pääsee edes postipateen mahdollisesti tuonne postilaatikolle, niin. Mutta tuossa äsken lopuksi pujotin moottorin kierroksia 2500, jolloin öljylitra pieneni. Ja tein sen havainnon, että tuo puhalimoottori ei hyydy läheskään niin paljon. Eli kun mulla on tämmönen mysteerimoottori täällä, tämä näin, niin tämä taitaa olla tuota niin, tai kun mä en tiedä mikä se on, ei oo numeroita, ei mitään speksejä, että mitkä sen maksimivirtaukset tai muut on, niin tuota se tuntuis ahistavan melko paljon. Tokihan silloin kun mä tuota kokkeilin niin tuota ja mittailin, niin se otti melkein 60, yli 60 paaria painetta, vaikka se periaatteessa pyörii tyhjää, että siinä pyörii vain pelkkä akseli. Ja minusta se on ainakin puolet liikaa tuota, ja totta kai se on sitten semmoinen öljyn kuume niin ja muuten ongelma, niin mä nyt meinasin kokeilla sitten, mä kävin tuolla työkeikalla Oulussa, niin kävin siinä, mikäs se nyt on, hydraulikauppa siinä, no, oikosulku, ehkä mä muistan sen, Kailatekki. Niin tuota, mä kävin hakkeen tämmösen virtauksen säätöventtiilin. Niin tuota, mä paasin nyt tuolle moottorille tuota, ja niin mä pystyn kokeilemaan, että mä saisin enemmän pitää koneessa kierroksia, enemmän litroja koneesta, että tuo heittopuhalin pyörii joutui. Mutta tuota, niin sitten samalla mä vähennän litroja tältä syöttöruuvilta, kun se ei tunnu kykenevän, että se saavuttaa aika nopeaa se 100 kierrosta, minkä se pyörii, ja sen jälkeen vain paine nousee, niin mä koitan sen hakea silleen, että se pyörisi sitä 100 kierrosta siihen rajalle tai vähän alle tuota, niin saisi nuo paineet putua mahdollisesti. Mutta jos ei tuo toimi tuossa käytössä, niin mulla on sitten muuta käyttöä tuolle venttiilille, että joka tapauksessa menee käyttöön. Mutta mä nyt ajattelin tuommoisen kokkeen tehdä, minkä se tekee. Että niin. Sama saattaa olla muutenkin mulla ongelma, miksi se ei tuo alkuperäinen puhalinmoottorikaan tuntunut ottavan niitä kierroksia välttämättä, että se rupesi tuonostamaan paineita tuolla ja jarruttaa virtauksia ja muuta tuotu moottori tuolla takana sitten, että mutta sehän meille tässä selviää, kun sen panemme tuonne paikolleen, niin oliko siitä mitään taikaa, että taikaa ei siinä, tuo mun tassuviritys tuota, mä en nyt oikein vielä tiedä, onko tuo hyvä vai huono. Tuossa jäällä ja semmosella, niin tuo on hyvinkin suikeva ja hyvää, mutta sitten kun se tuolla tökkii tuolla sepelikossa, niin tuota, vaikka mä nyt koitin melko suht pienen pitää tuo pohoja-alaa siinä, ettei se jarruttaisi, mutta mikä oikeasti niin ottaa maahan, mutta näyttää, että pito loppuu kesken koneesta, että ketjuja vaatis kyllä.
semmonen. Ei siinä. Jatketaanpa toisella kertaa tuota, niin sulakko on se nyt täällä sisällä, niin pitää kahtoa. Mä otan nyt varalta mitat, jos mä menen huomenakin jonnekin hydraulikaupan lähelle, niin mä käyn hakkeen varmaan pari letkua pitää hakea. Niin kahto, että mulla on kaikki osat, niin pääsee sitten kokeilemaan. Se lupasi lisää lunta, niin. Lisää lunta, niin tuota, pitää kokeilla ja kokeilen ensin tuon virtauksen säätöventtiiliin ja sitten mä mahdollisesti palautan takaisin tuon alkuperäisen puhalinmoottorin tuonne tuota niin paikalle. Mutta ei siinä, niin semmoisella lähdetään kokeilemaan ja tuota, tuollekin moottorille, mikä tuossa puhaltimessa on, sille toki käyttö on, ettei se silleen. Mä en tiedä, onko se nyt oikeasti liian pieni vai ei, että tuossa se ainakin oli noilla isommilla, olisi pitänyt älytä vain pienentää kierroksia ja litroja, niin olisiko se vaikuttanut tähän ongelmaan, mutta se leviää seuraavissa testeissä. Palata. Terves vaan. Nyt olisi semmonen aihe tässä menossa. Ja tuo lingon kaas värkännyt, kun tuli muutama hiutale lunta ja testailuja. Ja tuossa rupesin nyt sitten vaihtamaan. Tuolla näkyykö? Ei mentiin jo kauas. Niin, joo, tuo. Niin, eli tuolla akun päällä on tuo alkuperäinen puhaltimen kautta heittomoottori tai tuo siiven moottori. Tuolla on sitten tuo musta, se on se minkä mä laitoin sinne, se on vähän pieni. Siitä loppuu vääntömomentti kesken, että hissuksiinko ajelee, niin tuota se kyllä paiskaa kauas, mutta tuota niin, on vähän turhaan verkkaista menua ja mutta otin sen irti, niin mä huomasin, että niin kuin silloinkin kun mä otin tuon alkuperäisen irti, että siinä oli vähän niitä metallihiutaleita ja tuota mä nyt rupesin sitten epäilemään, kun tämä on tämmönen mysteerimoottori, mikä mulla oli tuossa murskaan kautta syöttöruuissa ja nyt sitten jos tuota niin teemme tästä semmosen tutkielman tuota, että mitä se on syönyt. Että lähteekö se rauta tuosta vai lähteekö se puhalinmoottoreista vai mistä se tulee se metalli. Semmosta olisi nyt aiheena tässä vähän hämmästellä. Tuolle osia, oho, mitähän tämä meinaa kulkeen tuo ihan kokoon. Otetaanpas nuo tuohon ja miksi siinä nyt tuo nauha pyörii, niin näkee tuota. Tämä vähän silleen tökkien pyöri, mutta mutta ainakaan isommin näy mitään tuota. Metallilastuja, että aina huolettaa, kun semmosia rupeaa näkyy, että mistä ne löytää, että mistä ne tulee, että mikä se on, se menee rikki, mikä on menossa rikki. Että
Täältä ei kyllä näy. Ei kyllä näy lastuja tuolta. Kyllähän täältä tulisi kauheasti lastuja, jos niitä olisi täältä oikein niin kuin lähösen. Se nyt vähän ihmetyttää, kun tämä on niin ryökäleen jäykkä pyörittää. Mä noin tiin. Mielenkiintoista, kun niitä ei täällä näy. Täällä ei näy niitä lastuja. Luulis niitä höytyviä olevan tulevan täältä, jos täällä jotakin vikkaa olisi, niin tuota. Täytyy vähän puhdistella ja latua takaisin. Varmaan tuonne päätykappaleeseen päin ladottava. Silloin se viittaa, että se lähtisi tästä täältä sitten näistä. Lähti sitten tuosta puhallin moottoriosastolta. Takkuu menetetty, kun tietysti perähyttää, tietysti tuon originelli voisi aukasta. Vai aukasisko sen tämä sitten tuota niin. En nyt isoja palasia ole oikein muuta semmoista. Vai niin äkkiä sitten tuhuaa tuon koneen muun hydrauliikan, jos sillä kovin tuota
rupiaa alehen tuota. Tiennä kun ei näitten seassa näy kellu vaan kovin. Luulisin nyt, kun tämäkin pyörii siitä ihan jäljestä, että täälläkin niitä samoja hiutaleita sitten kulukis, mutta ei täällä oikein niitä kuitenkaan oo. Niinkin on tuo jakopesä ja se on tämä itse. Sehän oli tuo tehaskohistusuraki tuossa. Mä panin kyllä merkin tuonne. Ei näin sano metallia täällä lillumassa, että tää ei kai siinä sitten. Tää pyhiskellä nuo kakkat ja koota takas. Saa panna tuonne reikään, se on uusia aurinkoja. Tää ei oo nyt, että se voi sitten sieltä vähän vuotaa, mutta kyllä sen viittaa, että se on tuo ropeellimoottorit, mitkä sitä lastua saa liikkeelle. Eihän sitä hyvin mikään todellakaan paljon ole, mutta kun aina tosiaan huolestuttaa, niin moinen huolestuttaa. Tätäpä vähän isompi kuva, niin näkkiä. Mä koitan koota tuon tuossa. Jos nuo lopukin osaat. Turha homma on ne. Turha homma. Tämä on mun ensimmäinen epäilty, kun tämä tosiaan ihan tuntematon osa, että tuon tyyppikilipikin viety, että
On tässä jotakin ongelmaa tässä. Tää muutama näitä tappeja, niin syönyt tommosen jäljen. Karhia. Kai tuo nyt mikään koneistusjälkiä tuommoiset on. Tämä nyt ihan eheä on. Kyllä pitää semmoista ääntä se. Ääntä tämä vähän rapsuttaa tuota. Kohta näkyykö noissa. Tässä tuota. Kyllä ne. Mielenkiintoinen. Toinen puoli, no on ihan nuo pinnat on ihan okei, mutta tuos on niinku tuo oikein karhia tuo. Olisikohan se sitten muista tulla? En tiedä, että miksi se ajavus tuonne. On tää ollut joskus osina kuitenkin. Tuo on tosi syvä, että tuo on semmoinen karhia tämä yksi. Onks niin?
7, näitä on näitä. Musta 3 on tuommoista. Voi voi sentään. Mä jotenkin niin ouon tiukka. Kehuahan se heti, kun se vuotaa sitten tuolta herkästi tuolta päästä sitten. No. Sepä on mikä se on. Sulla on viisasta laittaa tuo original paikalleen tuo ja käyttää tuota mun virtauksen säätöventtiiliä mahdollisesti siinä. Sillä nyt koittaa joo ja panna tuo alkuperäinen tuo. Tääntä mä koota silleen, että jo saati joku hukkaa, mutta kyllähän sillä veti ringit tuolla vaikka sillä romisi taas. Tuo panna ensin tuohon ja sitten tähän. Mm-hmm.
kauheasti. Tosiaan mieli tekisi kyllä aukua tuo. Tuo toinen niin moottori, missä niitä tuota... Saako tätä näin päin kasattua? Tässä on ruoste vikkaa niin vähän, mutta... Vähän se on tuo jakorulla, mikä jakkaa sen öljyn tuonne. Mikä aukko on sitten poisto ja mikä on tuo niille, että onkohan tässä jotakin ajoitushommia? Mikä se varissu sitten tuo? Justiis. Perjantai. No joo, minä tuon keltaiseen sai napuloitua sitten pikkukeskeytysten jälkeen kasahan ja kyllä muu teliaisuus niin voitti. Kyllä me kurkataan mitä tämä on. Mitä se tämä on syönyt, niin tuota... Tähän onneksi saa nuo tiivisteet, jos näyttää, että ne vuotaa, niin... Tää onkin vähän erilainen.
että sä mitään tuota sitten. Joo, siinä on kaksi eri. Kato mä tästä purkeen tuon. Minäkö tyhmä nyt en ymmärrä. Tässä sen kyllä hyvin näkee tuon tehon, että nää vain tässä hupia pyörii näin. Mutta tuota minua jo erinäiset asiat jo ihmetyttää kovinkin paljon. Jos mä panisin tuon, pysyisikö se siinä? Minussa on tuonne painelaakeri. Se tuonne. Liuku, pitkä liuku. On jo mystinen hevon. Tämä on jo mystinen asia. Nyt jäi jo osiakin välistä. No vain tuo päittäispainelaakeri on tuo ja mukaan. Mistä niitä? Ei ne täältäkään kyllä. Kyllä se nyt on ainoa, mistä mä nyt voin keksiä niitä lastuja Lainehille, on tuo keltainen moottori ja siitä päästä, että ne lähti sieltä tappien päästä se materiaali. Nyt oikein tässä nyt, koska kokeillaan, että se vieläkin pyörii suikevasti.
Sinne mukaan joku väli. Tää kauhean kirjelläkään on. Se on semmonen vehjäs, mutta aika... Tähän tuo tehoasian nyt näkki jo... hyvinkin tuossa. Kun se on noin ohut tuo... ohut tuo painepinta, että... eihän se voi tuota niin... Ei siitäkään oikein selkeästi sitä... los metallosta, mutta... Mä pistän tämän paikolleen ja kokeilemaan sillä, miten tuo sitten pelaa, mutta tosiaan tässähän niitä oli, tässä oli niitä jälkiä, että se vähän tän, mä oon nyt oon kovin fanaattinen noihin, silleen noihin, jos mä näen jotakin kimmeltävää, missä oletettavasti sitä ei kuulu olla. Siitä tulee hyvä, vaikka hiekottimen moottori. Mutta ei siinä, minä kassaan ollut, niin katsotaan tuolla lunta kyllä, millä kokeilla sitten, miten tuo pelaa.